ajantasalla, kuinka sitä valvoa ja ohjata sen toimintaan. Markkinoilla usko Talvivaaran tervehtymiseen hiipuu silmissä. Yhtiön arvellaankin menevät taas pian omistajien ja sijoittajien kukkaroon. Eri asia on, riittääkö innokkaita sijoittajia. Valtion leivissä elää entistä leveämpi, kertoo Tilastokeskuksen palkkavertailu. Valtiolla koko ajan työssä oleva henkilö tienasi viime vuoden lopulla kerättyjen tietojen mukaan kuukaudessa keskimäärin 3650 euroa, eli lähes 400 euroa enemmän kuin yksityisen palveluksessa ja 700 euroa enemmän kuin kunnan palveluksessa. Eroa selittävät valtion kovemmat palkankorotukset viime vuosina ja muista poikkeava ammattikunta. Valtiolla esimerkiksi työskentelee